Vietetään täällä tämmönen kahvihetki, niin irutsrita jossakin metsässä. Huhhuh. Kannatti odottaa yksi yö. Hyvä, ettei eilen lähdetty jatkamaan. Se oli niin rankkaa sadetta, niin tää olisi mennyt kyllä ihan pipariksi. Irurita. Ei mihinkään. Oliko siinä? Sehän onkin raajarikko. Oli. Joo, sitähän puuttuu yksi jalaka. Joo, ollutkin kato vallana. Iruritassa vähän vaihdetaan kevyempää, kun tuli tuolta vuoristosta, niin lämpes keli. Tervetuloa Ranskaan! Ohitimme juuri Ranskan rajan tuossa, mutta eipä tästä muuten mitenkään huomaa. Yhtä lämmin täällä on. Siinä on iloisesti tavarat taas levällään ja vähän kuivatellaan. Tuli nimittäin niin kuuma. Ollaan täällä Yellow Campingissa, ollaan tämän ketjun leirintäalueella ollut aikaisemminkin. Tää on nyt täällä Atlantin rannikolla Pidart. Ihan siisti. Tää on aika uuden näköinen. Mutta täällä ei ollut sitä tervetuliaisviiniä, niin piti hommata omat. Ja semmonen sattumus tuossa, nuori nainen tuli näyttää miten tänne saadaan virrat päälle, niin
Hän olikin ollut Rovaniemellä 3 kuukautta matkaoppaana, että niin se on pieni tämä maailma. Tämmönen kukkaismökki tämä on ja tuossa on mopeetit. Lähdetään katsoa, päässäänkö me tonne Bidartin keskustaan. Pilvistä ja lämmin. Pyörien päärä on sademetsässä ja raportointia olisi tälle toisille moottoripyöräilijöille, että missä ollaan ja mitä on tänä päivänä seikkailtu. Tuolla oli tuo leirintäalue ja lähdettiin sitten käveleskelemään kauppaa kohti. Lähdettiin vähän taas pohkeita treenaamaan, niin käymään kaupassa 1,5 kilometriä tuosta leirintäalueelta ja hulppeat on maisemat. Liekö nuo ne pyrenneiden vuoret ja vuoristoa, mistä tultiin aamupäivällä. Täällä olisi kyllä hyvät maisemat tonne Atlantille, mutta ei sinne mitään näe. Kohina kuuluu. Nyt tuoksuu meri vahvasti. Nyt ollaan jo aika lähellä rantaa. Jotakin tilattiin ja jotakin saatiin. Annokset on ainakin ihan hyvän kokoisia täällä Atlantin rannalla. Katsotaan miten tässä käy. Koitetaan nuotosta vetää naamari. Täällä on tommonen humalakasvi tai joku peittänyt lähes koko rakennuksen. On kyllä vähän autioituneen näköinen. Muuten täällä on kyllä ihan hieno. Nyt se on siellä ja kun ketjurasvari oli pois paikaltaan, kun Tarifassa vaihdettiin rattaat ja ketjut, niin nyt on ketjurasvari laitettu takaisin. Onneksi on näitä kertsikkahanskoja ja riittävästi työkaluja. No nyt pitää testata. Muutenhan on paska niin kuin ja pyörien päällä. Keittiössä jälleen löytyy tällaista Bigart jotain härkää. Ja härkäähän siellä. Katsotaanpas mitä tästä tulee. Tommonen siitä tuli. Mikrossa lämmitettiin. Mikä se oli? Naudan poskea. Ja tietenkin perunapiirakkaa. Tortilla de patata. Ja kärpäsiä nyt tietenkin. Ja siinä oli sitten joku tommonen soosi mukana. Koitetaan nähdä nyt sitten tulla toimeen. Nyt on kämppä siivottu ja ollaan täältä Yellow Camping Bidartista lähössä. Viimeiset jäätelyt tässä vetään naamariin. Niitä ei viitti tonne matkatavaroihin laittaa, ne sullaa sinne ikävästi. Viime yönä on rankasti satoo vettä pari tuntia. Kämppä on siivottu. Täällä oli hyvin tarkat ohjeet. Luutua lattia ja kuivaa ja sulata jääkaappia. Hyviä vilimejä tekevät tonne YouTubeen. Juu, eli kohta lähetään. Kuuma on heti, kun aurinko paistaa. Mietitään vielä, että laitetaanko
nikkelin takkia päälle vai vaihdetaanko tuolla vähän matkan päässä? Entä nää tölökit, pannaanko nekin? Tässä kyllä lukkee paperia ja... Joo, Kidartista lähdettiin. Päästiin pois ruuhka-alueelta. Kahvihetki, pysähyttiin tämmöiselle levikkeelle. Moliets et maa. Jäi tuohon taakse joku pikkukylä. Oikein kosteita. On lämmin on. Tää on tämmöistä turistialuetta. Ja hyvin tämmöistä metsäistä. Melkein kuin tuolla kotimaassa. Pidetään tässä kahvipaussia. Jatketaan sitten. Näitä yllätyksiä tulee tuolta. Satui vaan tämmöistä tarkastusta tässä tekemään, niin en tiedä näkyykö se tuolla. Niin siellä on mutteri tuolla. Mutteri on, mutta saako sen? Nyt se tuli tonne yläpuolelle tuonne. Miten sen tuolta nyt saa? Ja yrittää se jollakin kaivaa ja katsoa, että mistä se on yleensä irronnut. Pyöräretkeilijöitä on. Tavaraa on ihan leikkaa lausissa. Se oli auki. Siellähän oli ylilinokkaa. Se näitä tuona. Täytyykö meille siihen opiksi? Unohdin.
lähellä Bordeaux kaupunkia ollaan ja tämmönen kuin Bed and Breakfast hotelli ketjussa. Ihan asiallisen näköinen. Otetaan kuvaa ennen kuin on vielä levittäydytty kaikki ne mennään ne tavaroille, niin näytetään, että no ei täällä nyt niin hirveästi tilaa oo. Mutta ei näihin vissiin tarkoituskaan niin kauheasti tuoda tätä tavaraa. Nyt me keksitään jostakin järkevä reitti takaisin, ettei tarvitse toikkaroida tuolla helkatin liikenteessä. Joo. Niin mistä? Kyllähän tää vähän vaarallista on tää liikkuminen täällä. Kun ei tarvitse aina vaan keskeltä liikennettä autojen seasta mennä. Mutta on niin kauhea liikenne. Täällä ei oikein kävelijöitä kunnioita, että tänne tehtäisiin jotakin teitä tänne. Ei jaksettu enää mennä tuolla liikenteen seassa, niin tultiinkin tänne metsään. Täällähän on mahtavia puita ja sitten on tehty oikein tämmönen ötökkä koti tänne. Ai se oli niitä joo, mitä oli siellä aikaisemmin. Niin, tää vähän isommalla kokoluokalla mitä tuo koto.